Oppitunti 1. Seikkailuun valmistautuminen. Hei Anna, suunnittelen pian matkaa Eurooppaan ja yritän keksiä, mitä pakata. Se kuulostaa jännittävältä. Pakkaaminen voi olla hankalaa. Mitä aiot tuoda? Tarvitsen ehdottomasti värilliset tussit ja korostusmerkit muistiinpanojen tekemiseen. Haluan dokumentoida kokemuksiani ja tehdä matkapäiväkirjaa. Se on hieno idea. Matkapäiväkirja voi auttaa sinua muistamaan kaikki hämmästyttävät hetket. Aiotko luonnostella tai kirjoittaa? Molemmat. Haluan hahmotella joitain upeita paikkoja, joissa vierailen, ja kirjoittaa ajatuksiani ja kokemuksiani. Se kuulostaa upealta. Luonnostelu voi todella vangita paikan olemuksen. Älä unohda ottaa mukaan reppua kaikkien tarvikkeiden kuljettamiseen. Täysin. Tukeva reppu on välttämätön matkoilla. Haluan jotain mukavaa ja tarpeeksi tilavaa kameralleni ja myös välipaloille. Hyvää pohdintaa. Välipalat ovat pakollisia tutkiessa. Millaisia välipaloja yleensä syöt? Tykkään pakata polkusekoitusta, hedelmäpatukoita ja tuoreita hedelmiä. Niitä on helppo kantaa ja ne antavat minulle energiaa, kun olen ulkona. Täydellisiä valintoja. On tärkeää pysyä vireänä tutkiessasi. Oletko päättänyt, missä maissa tai kaupungeissa haluat vierailla ensin? Harkitsen aloittamista Italiassa. Historia, taide ja ruoka ovat kaikki niin houkuttelevia. Lisäksi haluan nähdä Kolosseumin Roomassa. Italia on upea. Kolosseum on näkemisen arvoinen paikka. Aiotteko vierailla muissa Italian kaupungeissa, kuten Firenzessä tai Venetsiassa? Ehdottomasti. Firenze taiteen ja Venetsian ainutlaatuisten kanavien vuoksi. Haluan uppoutua kulttuuriin ja kokeilla paikallisia ruokia. Hienoja suunnitelmia. Jokaisella kaupungilla on oma viehätyksensä. Oletko tutkinut tiettyjä ruokia, joita haluaisit kokeilla? Olen innoissani voidessani kokeilla aitoa pastaa Firenzessä ja mereneläviä Venetsiassa. Olen kuullut, että gelato on pakollinen kaikkialla. Gelato on herkullista. Se on täydellinen herkku pitkän tutkimuspäivän jälkeen. Onko sinulla listaa paikoista, joista saa gelatoa? Olen lukenut, että Gelateria Dondoli San Gimignanossa on kuuluisa makuistaan. En malta odottaa, että pääsen maistamaan sitä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Muista kokeilla niiden pistaasimakua, sen pitäisi olla uskomatonta. Entä matkasuunnitelmasi? Suunnittelen löyhää reittiä, jotta voin tutustua omaan tahtiin. Haluan jättää tilaa spontaaneille seikkailuille. Se on fiksu lähestymistapa. Jotkut parhaista kokemuksista tulevat spontaaneista päätöksistä. Matkustatko yksin vai jonkun kanssa? Olen menossa ystävän kanssa. On mukavaa, että on joku, jonka kanssa jakaa kokemuksia, varsinkin uusiin paikkoihin tutustuessa. Täysin. Ystävän kanssa matkustaminen voi tehdä matkasta vieläkin nautinnollisempaa. Voit jakaa muistoja ja auttaa toisiasi löytämään uusia asioita. Täsmälleen. Lisäksi voimme pitää toisiamme motivoituina kokeilemaan uusia aktiviteetteja, kuten patikointia tai museovierailua. Oppitunti 2. Matkustaminen älykkäästi tekniikan avulla. Hei Anna, kuulin, että löysit tavan säästää verkkovierailumaksuissa matkustaessasi. Se kuulostaa hienolta. Kyllä. Löysin sovelluksen, jonka avulla voit käyttää dataa maksamatta korkeita verkkovierailumaksuja. Todella. Miten se toimii? Se muodostaa yhteyden paikallisiin wifi-verkkoihin tai käyttää virtuaalisia SIM-kortteja,
jotta voit käyttää internettiä saumattomasti. Se on loistavaa. Olen aina huolissani siitä, että saan suuria laskuja, kun matkustan ulkomaille. Olin myös huolissani siitä, mutta tämä sovellus teki kaikesta niin paljon helpompaa. Se jopa näyttää käytettävissä olevat wifi-hotspotit lähellä. Se on erittäin kätevää. Oliko siitä apua äskettäisen matkasi aikana? Täysin. Käytin sitä kahviloissa ja hotelleissa, mikä säästää paljon rahaa. Lisäksi voisin silti jakaa matkakuvani välittömästi. Se on hämmästyttävää. Kokemusten jakaminen reaaliajassa on varmasti ollut hauskaa. Oliko sinulla haasteita sen kanssa? Vain muutama. Joskus yhteys ei ollut vahva, mutta se oli hallittavissa. Kaiken kaikkiaan se toimi hyvin. Se on hyvä kuulla. Mitä muuta sovellus tarjoaa? Sen avulla voit myös ladata karttoja offline-käyttöön, mikä on erittäin kätevää tutkiessasi uusia kaupunkeja. Vau, se on hieno ominaisuus. Uuteen paikkaan eksyminen voi olla stressaavaa. Täsmälleen. Offline-karttojen käyttö auttoi minua navigoimaan helposti ilman huolta tiedoista. Minun on ladattava sovellus ennen seuraavaa matkaani. Kerroitko siitä ystävillesi? Kyllä, suosittelin sitä kaikille. Se on pelinvaihtaja matkailijoille. Ymmärrän miksi. Tuntuu mahtavalta matkustaa ilman, että tarkistat jatkuvasti puhelinlaskuasi. Se todella tekee. Lisäksi tunsin olevani enemmän yhteydessä ja vähemmän stressaantunut datarajoituksista. Se on win-win. Käytitkö myös muita teknisiä työkaluja matkoillasi? Käytin käännössovellusta auttamaan kielimuureissa. Se teki yhteydenpidosta paikallisten kanssa paljon helpompaa. Se kuulostaa hyödylliseltä. Kuinka tarkka käännös oli? Aika hyvä. Se ei ollut täydellinen, mutta se auttoi minua ymmärtämään peruslauseita ja kysymään ohjeita. Se on vaikuttavaa. Tekniikka voi todella parantaa matkakokemusta. Oppitunti 3. Tietoisten valintojen tekeminen. Hei Anna, olen lukenut siitä, kuinka useammat ihmiset heräävät tajuamaan, että valinnoillamme on enemmän merkitystä kuin koskaan. Se kuulostaa kiehtovalta. Millaisista valinnoista puhut? Se koskee kaikkea elämäntapavalinnoista ympäristövaikutuksiin. Ihmiset alkavat ajatella kriittisesti päätöksiään. Olen täysin samaa mieltä. On tärkeää tunnistaa, kuinka toimintamme vaikuttavat ympäröivään maailmaan. Täsmälleen. Esimerkiksi kestävien tuotteiden valinnalla voi olla merkittävä vaikutus ympäristöön. Kyllä. Kestävät valinnat auttavat vähentämään jätettä ja säästämään luonnonvaroja. Oletko tehnyt muutoksia elämääsi? Minulla on. Aloin käyttää uudelleen käytettäviä pusseja ja pulloja muovin kulutuksen vähentämiseksi. Tuntuu hyvältä vaikuttaa positiivisesti. Se on hieno askel. Vaihdoin hiljattain kasvisruokavalioon, ja se on ollut silmiä avaavaa. Kasvipohjainen ruokavalio. Se on mielenkiintoista. Mikä motivoi sinua tekemään tämän muutoksen? Halusin parantaa terveyttäni ja myös pienentää hiilijalanjälkeäni. On hämmästyttävää, kuinka ruokavalinnat voivat vaikuttaa molempiin. Se on totta. On kiehtovaa ajatella, kuinka ruokavaliomme liittyy suurempiin ongelmiin, kuten ilmastonmuutokseen. Täsmälleen.
Yhä useammat ihmiset ymmärtävät, että yksilölliset valinnat voivat johtaa kollektiiviseen muutokseen. Oletko huomannut mitään hyötyä kasvipohjaiseen ruokavalioon siirtymisen jälkeen? Kyllä. Minulla on enemmän energiaa ja olen yleisesti ottaen terveempi. Lisäksi olen löytänyt niin monia herkullisia reseptejä. Se on mahtavaa. Haluaisin kuulla joistakin suosikkiresepteistäsi. Varma. Olen tehnyt paljon perunoita ja smoothieita. Ne ovat nopeita, helppoja ja täynnä ravinteita. Se kuulostaa herkulliselta. Minun pitäisi yrittää sisällyttää ruokavaliooni enemmän kasviperäisiä aterioita. Sinun pitäisi täysin. Se on hauska tapa kokeilla makuja ja ainesosia. Minusta on hienoa, että ihmiset ovat entistä tietoisempia ruokavalinnoistaan ja niiden vaikutuksista. Kyllä. Kyse on tietoisten päätösten tekemisestä. Pienetkin muutokset voivat johtaa suuriin eroihin ajan myötä. Ehdottomasti. On rohkaisevaa nähdä enemmän keskustelua tietoisesta elämästä yhteiskunnassa. Oppitunti 4. Museoihin ja hotelleihin tutustuminen. Hei Anna, luin siitä, kuinka museoilla on tärkeä rooli matkailussa. Ne houkuttelevat vierailijoita kaikkialta maailmasta. Se on niin totta. Museot eivät vain esittele taidetta ja historiaa, vaan ne auttavat myös säilyttämään kulttuuria. Täsmälleen. Tykkään käydä museoissa matkoillani. Ne antavat sinulle vilauksen paikalliseen perintöön. Minusta tuntuu samalta. Oletko käynyt mielenkiintoisissa museoissa viime matkallasi? Kyllä, kävin Louvressa Pariisissa. Oli henkeä salpaava nähdä Mona Lisa läheltä. Louvre on näkemisen arvoinen paikka. Olen kuullut sen olevan laaja. Kuinka kauan vietit siellä? Vietin melkein koko päivän tutkien. Nähtävää on niin paljon muinaisista esineistä moderniin taiteeseen. Vau! Se kuulostaa rikastuttavalta kokemukselta. Mikä oli suosikkiosasi? Pidin Egyptin antiikkiosastosta. Historia näiden esineiden takana on kiehtovaa. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Minua on aina kiinnostanut muinainen Egypti. Opitko jotain yllättävää? Kyllä. Olin yllättynyt kuullessani heidän monimutkaisista hautausrituaaleistaan ja uskomuksistaan tuonpuoleisesta. Se on niin mielenkiintoista. Museot voivat todella herättää historian eloon. Entä hotellit? Asutko jossain mukavassa paikassa? Minä tein. Löysin viehättävän Boutique-hotellin museon läheltä. Siellä oli kodikas tunnelma ja ystävällinen henkilökunta. Boutique-hotellit ovat mahtavia. Niillä on usein ainutlaatuinen muotoilu ja henkilökohtainen palvelu. Mikä oli paras osa vierailustasi? Aamiainen oli fantastinen. He tarjosivat tuoreita leivonnaisia ja paikallisia hilloja joka aamu. Se kuulostaa ihanalta. Rakastan kokeilla paikallista ruokaa matkoillani. Se on yksi parhaista tavoista kokea uusi kulttuuri. Täysin. Mielestäni ruoka on iso osa matkakokemusta. Se yhdistää sinut paikkaan. Tutkitko yleensä hotelleja ennen lähtöä vai tutkitko mieluummin saapuessasi? Yleensä teen tutkimusta. Se auttaa lukemaan arvosteluja ja löytämään tarpeisiini sopivan paikan. Se on fiksua. Etsin joskus hotelleja,
jotka tarjoavat paikallisia kokemuksia, kuten opastettuja kierroksia tai ruoanlaittokursseja. Se on hieno idea. Se voi tehdä vierailustasi ikimuistoisemman. Oletko kokeillut ainutlaatuisia kokemuksia hotelleista? Kyllä. Yhdessä hotellissa kävin paikallisen taiteilijan opettaman keramiikkakurssin. Se oli niin hauskaa. Se kuulostaa uskomattomalta kokemukselta. Se on loistava tapa oppia uusia taitoja ja olla yhteydessä yhteisöön. Oppitunti 5. Historiallisten nähtävyyksien löytäminen. Hei Anna, palasin juuri Lontoosta. Mitä nähtävyyksiä näit ollessasi siellä? Se kuulostaa jännittävältä. Kävin Lontoon Towerissa. Se oli kiehtovaa. Lontoon Tower. Olen kuullut, että sillä on rikas historia. Mikä oli mielestäsi mielenkiintoisinta? Rakastin oppia sen roolista kuninkaallisena palatsina ja vankilana. Vankien tarinat olivat melko dramaattisia. Se oli varmasti kiehtovaa. Näitkö kruununjalokiviä ollessasi siellä? Kyllä. Kruununjalokivet olivat upeita. Kruunujen ja valtikkaiden näkeminen läheltä oli henkeä salpaavaa. Voin vain kuvitella. Käsityötaidon täytyy olla uskomatonta. Oliko oppaita tai retkiä saatavilla? Kyllä, he tarjosivat opastettuja kierroksia E.B. johdolla. He jakoivat upeita tarinoita ja lisäsivät historiaan paljon väriä. Se kuulostaa hauskalta tavalta oppia. Otitko kuvia? Tietenkin. Otin paljon kuvia, erityisesti valkoisesta tornista. Se on niin ikoninen rakenne. Haluaisin nähdä ne. Missä muissa nähtävyyksissä kävit Lontoossa? Kävin myös British Museumissa. Se on täynnä esineitä kaikkialta maailmasta. British Museum on listallani. Mikä oli suosikkinäyttelysi siellä? Egyptiläiset muumiot olivat kiehtovia. En koskaan odottanut näkeväni heitä henkilökohtaisesti. Se on uskomatonta. Niiden takana oleva historia on niin kiehtova. Oletko tutkinut muita Lontoon alueita? Kyllä, vaelsin Covent Gardenissa. Tunnelma siellä oli vilkas, katutaiteilijoita ja kauppoja. Covent Garden kuulostaa hurmaavalta. Oletko kokeillut paikallista ruokaa tutkiessasi? Minä tein. Söin fish and chipsa pienessä pubissa. Se oli herkullista ja erittäin täyttävää. Klassinen valinta. Olen kuullut, että paikallisen ruoan kokeileminen on välttämätöntä matkoilla. Täysin. Se on loistava tapa kokea kulttuuria. Kokeilin myös perinteistä englantilaista teetä. Miten se oli? Olen aina halunnut kokea iltapäiväteetä Lontoossa. Se oli ihanaa. Tee oli maukasta ja scones hyytyneen kerman kanssa olivat taivaallisia. Se kuulostaa ihanalta. Minun on asetettava se etusijalle seuraavalla Lontoon matkallani. Oppitunti 6. Älykkäät ostostrategiat. Hei Anna, olen miettinyt, kuinka tehdä päivittäistä varaostoksista tehokkaampaa. Teitkö ostoslistan? Kyllä, teen aina ostoslistan ennen kauppaan menoa. Se auttaa minua pysymään järjestyksessä ja keskittymään. Vaikuttaa tehokkaalta. Ostatko kaiken kerralla vai käytkö monta kertaa viikossa?
Yritän ostaa kaiken kerralla, mutta joskus joudun tekemään nopeita matkoja tuoretuotteiden takia. Tuossa on järkeä. Tuoreilla hedelmillä ja vihanneksilla on usein lyhyempi säilyvyys. Mitä yleensä sisällytät listallesi? Pidän etusijalla välttämättömät tuotteet, kuten hedelmät, vihannekset, viljat ja proteiinit. Lisään myös erikoistuotteita, joita haluan kokeilla. Se on fiksu lähestymistapa. Erikoistuotteiden sisällyttäminen voi tehdä aterioista jännittävämpiä. Oletko löytänyt uusia suosikkeja lähiaikoina? Kyllä. Löysin uudenlaisen quinoaan, jolla on pähkinäinen maku. Se on herkullista. Quinoa on hienoa. Se on niin monipuolinen. Onko sinulla vinkkejä aterioiden suunnitteluun ostoslistasi ympärille? Suunnittelen yleensä viikon ateriatarjouksen tai kauden mukaan. Se auttaa myös säästämään rahaa. Se on hieno idea. Kauden raaka-aineet ovat usein tuoreempia ja halvempia. Kuinka pidät kirjaa ruokakomerotarvikkeistasi? Pidän juoksulistaa puhelimessani. Kun jokin loppuu kesken, lisään sen heti ostoslistalleni. Se on fiksua. Joskus unohdan, mitä minulla on kotona. Ostatko koskaan irtotavarana säästääksesi rahaa? Kyllä, ostan irtotavarana niittejä, kuten riisiä ja papuja. Se on taloudellisempaa ja vähentää pakkausjätettä. Irtotavarana ostaminen on hyvä strategia. Onko tuotteita, jotka ostat mieluummin tuoreena kuin irtotavarana? Ehdottomasti. Ostan mieluummin maitotuotteita ja lihaa tuoreena varmistaakseni laadun ja maun. Tuossa on järkeä. Tuoreet raaka-aineet maistuvat usein paremmalta aterioissa. Miten suhtaudut impulssiostoihin kaupassa? Pysyn listassani ja yritän olla selaamatta liikaa. Mutta joskus hyvä välipala pistää silmään. Voin samaistua. Näitä houkuttelevia välipaloja voi olla vaikea vastustaa. Oletko koskaan katunut impulssiostosta? Kyllä, kerran ostin hienon keittiölaitteen, jota en koskaan käyttänyt. Se vain istui kaapissa. Se on yleinen virhe. Mielestäni on parasta odottaa päivä ennen ei-välttämättömien tuotteiden ostamista. Olen samaa mieltä. Ajan antaminen auttaa sinua päättämään, tarvitsetko sitä todella. Entä verkkokaupat? Olen myös kokeillut sitä. Se on kätevää, mutta kaipaan tuotteiden näkemistä henkilökohtaisesti. Oppitunti 7. Oikean yrityksen valinta. Hei Anna, olen etsinyt eri yrityksiä uudesta kannettavastani. Ne ovat mahtavia valintoja. Täysin. Oletko jo tutkinut yrityksiä? Olen katsonut Applen ja Dellin tähän mennessä. Molemmilla on hyvä maine, mutta en ole varma, kumman valita. Molemmat loistavia vaihtoehtoja. Apple tunnetaan tyylikkäästä suunnittelustaan ja käyttäjäystävällisestä käyttöliittymästään, kun taas Dell tarjoaa hienoja mukautuksia. Se on totta. Rakastan MacBookien ulkonäköä, mutta tarvitsen myös kannettavan, joka pystyy käsittelemään raskaita ohjelmistoja suunnitteluprojekteihini. Siinä tapauksessa Dell saattaa olla sopivampi, varsinkin jos haluat päivittää komponentteja myöhemmin. Oletko miettinyt budjettiasi? Kyllä, minulla on budjetti mielessä. Haluan jotain luotettavaa, mutta myös edullista. Oikean tasapainon löytäminen on haastavaa. Ymmärrän. Joskus kannattaa panostaa hieman enemmän paremman suorituskyvyn saavuttamiseksi. Oletko lukenut arvosteluja?
Olen lukenut muutaman netistä, ja ne vaikuttavat hyödyllisiltä. Käyttäjien arvostelut tarjoavat oivalluksia, joita tekniset tiedot eivät yksinään tarjoa. Ehdottomasti. Ne voivat korostaa todellista suorituskykyä ja ongelmia, joita et ehkä näe mainoksissa. Entä takuu ja asiakaspalvelu? Nämäkin tekijät ovat tärkeitä. He todella ovat. Hyvä takuu voi säästää rahaa pitkällä aikavälillä, ja reagoiva asiakaspalvelu on välttämätöntä, kun sinulla on ongelmia. Olen samaa mieltä. Olen kuullut, että Applella on loistava asiakaspalvelu, mutta Dell tarjoaa hyvät takuuvaihtoehdot. Se on reilu pointti. Kyse on siitä, mikä on sinulle tärkeintä: suunnittelu, suorituskyky tai tuki. Täsmälleen. Harkitsen myös kannettavan tietokoneen käyttöä, koska matkustan paljon työn takia. Siirrettävyys on avainasemassa. Kevyempiä kannettavia tietokoneita on helpompi kuljettaa mukana, ja pidempi akunkesto on suuri plussa tien päällä. Olen huomannut, että monet nykyaikaiset kannettavat tietokoneet ovat tulossa kevyemmiksi suorituskyvystä tinkimättä. Oppitunti 8. Alennusten metsästys. Hei Anna, kävin eilen ostoksilla ja löysin hyviä tarjouksia. Löysitkö alennuksia äskettäin? Kyllä, löysin upeita tarjouksia säilykkeistä. Se oli miellyttävä yllätys. Se on upeaa. Rakastan, kun törmäät odottamattomiin säästöihin. Millaisia säilykkeitä hankit? Sain säilöttyjä tomaatteja, papuja ja keittoja. Ne olivat kaikki myynnissä, mikä teki siitä vielä paremman. Mikä fiksu valinta. Säilykkeet sopivat hyvin nopeisiin aterioihin. Tarkistitko ennen lähtöä, oliko niitä myynnissä? Itse asiassa tein. Tarkistan aina myymälän esitteistä tai sovelluksista viikoittaiset tarjoukset ennen ostosten tekemistä. Se säästää aikaa ja rahaa. Se on loistava strategia. Yleensä vain selailen käytävillä, mutta minun pitäisi alkaa suunnittelemaan eteenpäin kuten sinä. Se todella auttaa. Lisäksi joissakin kaupoissa on kanta-asiakasohjelmia, jotka tarjoavat lisäalennuksia jäsenille. Olen kuullut näistä ohjelmista. Ovatko he mielestäsi liittymisen arvoisia? Täysin. Jos ostat siellä säännöllisesti, säästöt voivat todella kasvaa ajan myötä. Tuossa on järkeä. Minun täytyy tutkia sitä. Oletko käyttänyt jotain sovellusta saadaksesi alennuksia ostoksilla? Kyllä, käytän kuponkisovellusta, joka ilmoittaa minulle myynnistä ja tarjoaa käteistä takaisin tietyistä tuotteista. Kuulostaa kätevältä. Huomaatko, että se säästää sinua paljon? Ehdottomasti. Viime kuussa säästin tarpeeksi saadakseni ilmaisen ruokatuotteen. Tuntui mahtavalta. Se on hämmästyttävää. Pitäisi varmaan alkaa käyttämään sellaisia sovelluksia. Onko jotain tiettyjä myymälöitä, joita suosittelette? Yleensä teen ostoksia paikallisissa supermarketeissa, mutta minulla on myös ollut onnea irtotavaran varastokerhoissa. Varastokerhot voivat olla hyvä vaihtoehto pilaantumattomille tavaroille. Ostatko usein irtotavarana? Kun hinnat ovat kohdallaan, niin kyllä. Se on erityisen hyödyllinen esimerkiksi riisille, pastalle ja säilykkeille. Se on fiksua. Irtotavarana ostaminen voi todella alentaa tuotteen hintaa. Oletko koskaan katunut suurostosta? Kerran ostin liian monta purkitettua papua. Lopulta annoin osan pois, koska ne olivat vanhentumassa. Niin voi käydä.
On tärkeää tasapainottaa joukko-ostot sen kanssa, kuinka paljon käytät. Täsmälleen. Sen jälkeen olen oppinut olemaan varovaisempi ostosteni kanssa. Se on hyvä opetus. Pidän sen mielessä, kun suunnittelen seuraavaa ostosmatkaani. Oppitunti 9. Sijoitusvaihtoehtojen tutkiminen. Hei Anna, olen miettinyt säästöjeni sijoittamista. Oletko harkinnut sijoitusrahastoja? Kyllä, minulla on. Sijoitusrahastot tarjoavat ammattimaista hallinnointia, mikä tekee niistä houkuttelevia uusille sijoittajille. Se on hieno pointti. Pidän ajatuksesta, että investoinnit hoitavat asiantuntijat. Se tuntuu vähemmän riskialtiselta. Täsmälleen. Lisäksi sijoitusrahastojen avulla voit monipuolistaa salkkuasi ilman, että tarvitset paljon rahaa etukäteen. Monipuolisuus on avainasemassa. Se auttaa jakamaan riskin eri omaisuuserien kesken. Millaisia sijoitusrahastoja olet tutkinut? Olen tutkinut osakerahastoja ja korkorahastoja. Osakerahastot sijoittavat osakkeisiin, kun taas korkorahastot keskittyvät kiinteätuottoisiin arvopapereihin. Mielenkiintoista. Luulen, että kalistuisin osakerahastoihin potentiaalisen kasvun vuoksi, mutta olen utelias myös korkorahastoista. Se on fiksu lähestymistapa. Osakerahastot voivat tarjota korkeampaa tuottoa, mutta niissä on myös enemmän volatiliteettia. Oikein. Haluan tasapainottaa kasvun vakauden kanssa. Oletko keskustellut vaihtoehdoistasi rahoitusneuvojan kanssa? Minä tein. He auttoivat minua ymmärtämään riskinsietokykyäni ja suosittelivat rahastoja, jotka vastaavat tavoitteitani. Siitä on apua. Mielestäni minunkin pitäisi neuvotella jonkun kanssa ennen kuin teen mitään päätöksiä. Löysitkö erityisiä rahastoja, joista pidät? Kyllä, löysin pari indeksirahastoa, jotka seuraavat suuria markkinaindeksejä. Niillä on yleensä alhaisemmat maksut ja hyvä pitkän aikavälin suorituskyky. Indeksirahastot kuulostavat houkuttelevalta. Pienemmät maksut tarkoittavat, että enemmän rahoistani menee investointien kasvuun. Täsmälleen. Ne ovat myös loistava tapa sijoittaa markkinoille kokonaisuutena valitsematta yksittäisiä osakkeita. Arvostan tämän lähestymistavan yksinkertaisuutta. Oletko jo aloittanut sijoitusrahastoihin sijoittamisen? Minulla on. Avasin tilin välitysliikkeessä, joka tarjoaa laajan valikoiman sijoitusrahastoja. Se on hienoa. Oliko prosessi suoraviivainen? Kyllä, se oli melko yksinkertaista. Täytin joitain lomakkeita verkossa, ja sitten voin aloittaa sijoittamisen heti. Mukava. Pidän ajatuksesta online-alustoista, jotka helpottavat investointien hallintaa. Oppitunti 10. Historian vaikutuksen ymmärtäminen. Hei Anna, luin toisesta maailmansodasta ja siitä, kuinka sen tapahtumat muovasivat modernia Eurooppaa. Se on kiehtovaa, mutta traagista. Täysin. Hitlerin 1930-luvun toimien vaikutus Saksaan ja muuhun Eurooppaan oli syvä. Olen samaa mieltä. Tapa, jolla hän manipuloi julkista tunnetta ja käytti propagandaa, on merkittävä historian oppitunti. Ehdottomasti. Se on muistutus siitä, kuinka tärkeää on arvioida kriittisesti tietoa ja johtajuutta. Oletko lukenut hänen tuona aikana toteuttamistaan erityisistä politiikoista? Kyllä, Nürnbergin lait olivat erityisen hälyttäviä. He riisuivat juutalaisilta heidän oikeutensa ja loivat pohjan uudelle vainolle. Se on oikein. On hämmentävää nähdä,
kuinka järjestelmällinen syrjintä luotiin. Se saa sinut pohtimaan ihmisoikeuksia tänään. Täsmälleen. Meidän on otettava opiksi menneestä, jotta tällaiset julmuudet eivät toistu. Oletko törmännyt henkilökohtaisiin tarinoihin tuolta aikakaudelta? Kyllä, luin selveytyneistä, jotka jakoivat kokemuksiaan keskitysleireillä. Heidän joustavuus on sekä sydäntä särkevää että inspiroivaa. Ne tarinat ovat voimakkaita. Ne muistuttavat meitä sodan ja vihan inhimillisistä kustannuksista. On tärkeää pitää nämä muistot elossa. Täysin. Dokumentit ja kirjat henkilökohtaisista kokemuksista voivat herättää historian eloon tavalla, jota tilastot eivät pysty. En voisi olla enempää samaa mieltä. Ne tarjoavat inhimillisen näkökulman, joka auttaa meitä ymmärtämään historian emotionaalisen painon. Mitä mieltä olet koulutuksen roolista ymmärryksemme muovaamisessa näistä tapahtumista? Koulutus on tärkeää. Historian täsmällinen ja empaattinen opettaminen voi edistää tietoisuutta ja myötätuntoa tulevissa sukupolvissa. On tärkeää, että opiskelijat oppivat suvaitsemattomuuden ja syrjinnän seurauksista. Oletko nähnyt viimeaikaisia koulutusaloitteita? Kyllä, on ohjelmia, jotka keskittyvät opettamaan holokaustista ja muista kansanmurhista, jotta historiaa ei unohdeta. Se on rohkaisevaa. On tärkeää luoda turvallinen tila keskusteluille vaikeista aiheista. Täysin. Opiskelijoiden saaminen dialogiin voi auttaa heitä kehittämään kriittistä ajattelua ja empatiaa. Uskon, että aikakauteen liittyvän kirjallisuuden ja elokuvien käyttö voi myös tehdä historiasta nuorelle oppijalle läheisempää. Hieno idea. Tarinat voivat kuroa umpeen menneisyyden ja nykyisyyden välistä kuilua ja tehdä historiasta merkityksellistä nykypäivän aiheille. Täsmälleen. Se voi myös motivoida ihmisiä vastustamaan epäoikeudenmukaisuutta omissa yhteisöissään. Kyllä. Historia opettaa meille, että hiljaisuus voi olla osallista. Meidän on puhuttava vihaa ja syrjintää vastaan aina, kun näemme sen. En voisi olla enempää samaa mieltä. Meidän vastuullamme on varmistaa, että menneisyyden opetuksia ei unohdeta. Oppitunti 11. Matkaseikkailut. Hei Anna, oletko matkustanut äskettäin? Kuulin, että menit jonnekin jännittävään. Kyllä. Palasin juuri Italian matkalta. Se oli aivan mahtavaa. Italia kuulostaa uskomattomalta. Missä kaupungeissa kävit? Aloitin Roomasta, sitten menin Firenzeen ja Venetsiaan. Jokaisella kaupungilla oli oma ainutlaatuinen viehätyksensä. Vaa. Rooman on täytynyt olla kiehtova koko historiallaan. Näitkö Kolosseumin? Kyllä, tein. Kolosseumin edessä seisominen oli kuin astuisi ajassa taaksepäin. Se on massiivinen ja niin hyvin säilynyt. Se on mahtavaa. Olen aina halunnut nähdä sen. Mitä muuta teit Roomassa? Tutustuin Vatikaanin museoihin ja näin Sixtuksen kappelin. Taideteos on henkeä salpaava. Voin vain kuvitella. Oliko sinulla mahdollisuus kokeilla paikallista ruokaa ollessasi siellä? Täysin. Nautin aidosta pastasta ja gelatosta. Maut olivat niin täyteläisiä ja tuoreita. Se kuulostaa herkulliselta. Olen kuullut, että italialainen keittiö on yksi maailman parhaista. Se todella on. Jokainen ateria tuntui makujen juhlalta.
Kävin jopa ruoanlaittokurssilla opetellakseni valmistamaan pastaa.